No, tehdään nyt heti alkuun hiukan hitaammillekin yksilöille selväksi, että mä en todellakaan ole mikään asiantuntija ja mä juttelen näitä juttuja ihan fiilispohjalta ja omakohtaisten kokemusten kannalta. Se mitä mä kuitenkin voin aika varmaksi sanoa on se, että masennus ei kato kehen se iskee. Ihan kuka meistä vaan voi ottaa pommin vastaan. Nyt se Kaisla-Liisa sieltä takarivistä kysyy, että ai sinäkin Aleksi, sullahan näyttää kaikki olevan täydellisesti. Niin, mä oon nyt 22-vuotias, kohta 23, ikäkriisi. Ja itse asiassa kyllä, mullakin on omakohtaisia kokemuksia masennuksesta. Se oli sitä aikaa, kun mä olin 15, 16 noin, se pahin teinikä, kyllä te tiedätte. Kaikki tuntui turhalta, jotenkin harmaalta, semmoiselta, että mä oon jo saavuttanut kaiken, mitä mä haluan koskaan saavuttaa, ja mä oon tehnyt jo kaiken, mitä mä haluan koskaan elämässäni tehdä. Mä en ole ikinä puhunut tästä asiasta julkisesti, mutta tässä kun nyt mennään hyvällä tarkoituksella, niin goddamn. Siis ihan tosissaan. Silloin vuosia sitten mä pyörittelin jopa itsemurha-ajatuksia. Okei, hold the phone. En ollut todellakaan siinä kohtaa, että mä olisin lähtenyt toteuttamaan näitä ajatuksia, mutta lähes päivittäin mulla kävi se mielessä. Kaikkein pahin alamäki alkoi siitä, kun syystä tai toisesta päätin alkaa viiltelemään itseäni. Sellaisille ihmisille, jotka ei ole koskaan viilellyt, niin mä en edes lähde selittämään, koska sitä ei voi selittää. Se on mahdotonta selittää sitä, että miksi joku tekee niin itselleen. Se on selittämätöntä. Niille, jotka tällä hetkellä viiltelee, lopettakaa se. Se ei ole vörttiä. Joka ikinen viilto vetää sut vaan syvemmälle siihen paskaan. Haluan todellakin painottaa, että ei. Mun viiltely ei ollut ihan sellaista tasoa, että olisi pitänyt sairaalaan lähteä, mutta kuitenkin verta nähtiin useammin, kun se olisi tarpeellista. No miten mä sit nousin sieltä suosta? No, nykyään jo Jonnet ei muista tittelin saanut Irk-galleria oli siihen aikaan varsin kovassa loistossaan. Ja niin kuin Fasessa nykyään, niin Irk-galleriassakin oli yhteisöt. Mä löysin sieltä Irk-galleriasta semmoisen noin 60 ihmisen yhteisön. Mä pääsin siihen mukaan ja mä huomasin, että näillä ihmisillä on aika lailla samanlaisia aatteita kuin mulla. Me puhuttiin siellä joka päivä, tuettiin toisiamme, kerrottiin kokemuksia. Meillä oli tapana sanoa, että jos hymyilet tänään, niin sulla on syy olla huomenna. Sen ryhmän avulla niin pikkuhiljaa se viilteily alkoi jäämään pois ja siitä se paraneminenkin sitten alkoi. Ja voisin väittää, että se on ensimmäinen askel. Jos sä teet sitä, niin se täytyy lopettaa ensimmäisenä. Muuten ei voi parantua. Mä listasin asioita, joita mä haluan vielä elämässäni kokea tai tehdä, nähdä, kuulla, haistaa ja maistaa. Semmoisia asioita, mitä mä en ole vielä tehnyt. Ja siinä kohtaa mä täysin, että enhän mä ole elänyt vielä minuuttiakaan. Jos maailma ahdistaa, niin muista tää. Maailma ei ole sua vastaan, vaan itseään varten. Mä haluan tähän loppuun vielä lukea erään 4chanilta löytämäni kopiopastan, jonka mä oon siis erittäin vapaalla kädellä suomentanut. Koska silloin kun mulla oli synkkää, niin tää kyseinen kopiopasta auttoi mua ja se saattaa auttaa, ehkä, jotain toistakin. Eli siis, itsetuhoinen, okei. Maailma on nyt sinun. En ole ikinä ymmärtänyt, miksi ihmiset haluaisivat tappaa itsensä. Jos kerran haluat kuolla, niin et selvästikään anna paskaakaan, niin kuin kenestäkään. Koska jos sinulla on joku, joka rakastaa sinua, ja oot tehnyt päätöksen, että lähdet, niin ethän sä välitä heistäkään. Ja niin, jos heitä ei ole, niin ei ole myöskään ketään, kenestä välittää. Joten sen sijaan, että tappaisit itsesi, mikset vain perhana lähde. Jätä se kellari, jätä talo, jätä tämä saatanan maa. Lähde seikkailulle, käytä aikasi tekemällä jotain mahtavaa. Metsästä vaikka terroristeja. Olet James Bond ja mene pistämään haipalasiksi harppuun alla. Vaarallistako? Sä olit kohtaamassa 100% varman kuoleman. Sä oot turvassa nyt. Älä anna fakkiakaan mistään. Hei, sä sentään omistat maailman.
Joskus kuvittelen, että olisin itsetuhoinen. Ottaisin aseen pois suustani, osoittaisin sen taivaalle ja aloittaisin vallankumouksen. Eläisin. Muuttaisin Barcelonaan, menisin baariin ja iskisin muijia, ja kun olisin valmis, en ehkä haluaisikaan tappaa itseäni, koska olen nähnyt, kuinka kaunis maailma on. Mä oon siis erittäin vapaalla kädellä suomentanut, koska silloin kun mulla oli synkkää, niin tää kyseinen kopio vasta auttoi mua, ja se saattaa auttaa, ehkä, jotain toistakin. Eli siis, itsetuhoinen, okei, maailma on nyt sinun. En ole ikinä ymmärtänyt, miksi ihmiset haluaisivat tappaa itsensä. Jos kerran haluat kuolla, niin et selvästikään anna paskaakaan, niin kuin kenestäkään. Koska jos sinulla on joku, joka rakastaa sinua, ja oot tehnyt päätöksen, että lähdet, niin ethän sä välitä heistäkään. Ja niin, jos heitä ei ole, niin ei ole myöskään ketään, kenestä välittää. Joten sen sijaan, että tappaisit itsesi, mikset vain perhana lähde. Jätä se kellari, jätä talo, jätä tämä saatanan maa. Lähde seikkailulle. Käytä aikasi tekemällä jotain mahtavaa. Metsä sitä, että miksi joku tekee niin itselleen. Se on selittämätöntä. Niille, jotka tällä hetkellä viiltelee, lopettakaa se. Se ei ole vörttiä. Joka ikinen viilto vetää sut vaan syvemmälle siihen paskaan. Haluan todellakin painottaa, että ei. Mun viiltely ei ollut ihan sellaista tasoa, että olisi pitänyt sairaalaan lähteä, mutta kuitenkin verta nähtiin useammin, kun se olisi tarpeellista. No miten mä sit nousin sieltä suosta? No, nykyään jo Jonnet ei muista tittelin saanut IRC-galleria oli siihen aikaan varsin kovassa loistossaan. Ja niin kuin Fasessa nykyään, niin IRC-galleriassakin oli yhteisöt. Mä löysin sieltä IRC-galleriasta semmoisen noin 60 ihmisen yhteisön. Mä pääsin siihen mukaan ja mä huomasin, että näillä ihmisillä on aika lailla samanlaisia aatteita kuin mulla. Me puhuttiin siellä joka päivä, tuettiin toisiamme, kerrottiin kokemuksia. Meillä oli tapana sanoa, että jos hymyilet tänään, niin sulla on syy olla huomenna. Sen ryhmän avulla niin pikkuhiljaa se viilteily alkoi jäämään pois ja siitä se paraneminenkin sitten alkoi. Ja voisin väittää, että se on ensimmäinen askel. Jos sä teet sitä, niin se täytyy lopettaa ensimmäisenä. Muuten ei voi parantua. Mä listasin asioita, joita mä haluan vielä elämässäni kokea tai tehdä, nähdä, kuulla, haistaa ja maistaa. Semmoisia asioita, mitä mä en ole vielä tehnyt. Ja siinä kohtaa mä täysin, että enhän mä ole elänyt vielä minuuttiakaan. Jos maailma ahdistaa, niin muista tää. Maailma ei ole sua vastaan, vaan itseään varten. Mä haluan tähän loppuun vielä lukea erään 4chanilta löytämäni kopiopastan, jonka... No, tehdään nyt heti alkuun hiukan hitaammillekin yksilöille selväksi, että mä en todellakaan ole mikään asiantuntija ja mä juttelen näitä juttuja ihan fiilispohjalta ja omakohtaisten kokemusten kannalta. Se mitä mä kuitenkin voin aika varmaksi sanoa on se, että masennus ei kato kehen se iskee. Ihan kuka meistä vaan voi ottaa pommin vastaan. Nyt se Kaisla-Liisa sieltä takarivistä kysyy, että ai sinäkin Aleksi, sullahan näyttää kaikki olevan täydellisesti. Niin, mä oon nyt 22-vuotias, kohta 23, ikäkriisi. Ja itse asiassa kyllä, mullakin on omakohtaisia kokemuksia masennuksesta. Se oli sitä aikaa, kun mä olin 15, 16 noin, se pahin teinikä, kyllä te tiedätte. Kaikki tuntui turhalta, jotenkin harmaalta, semmoiselta, että mä oon jo saavuttanut kaiken, mitä mä haluan koskaan saavuttaa, ja mä oon tehnyt jo kaiken, mitä mä haluan koskaan elämässäni tehdä. Mä en ole ikinä puhunut tästä asiasta julkisesti, mutta tässä kun nyt mennään hyvällä tarkoituksella, niin goddamn. Siis ihan tosissaan. Silloin vuosia sitten mä pyörittelin jopa itsemurha-ajatuksia. Okei, hold the phone. En ollut todellakaan siinä kohtaa, että mä olisin lähtenyt toteuttamaan näitä ajatuksia, mutta lähes päivittäin mulla kävi se mielessä. Kaikkein pahin alamäki alkoi siitä, kun syystä tai toisesta päätin alkaa viiltelemään itseäni. Sellaisille ihmisille, jotka ei ole koskaan viilellyt, niin mä en
edes lähde selittämään, koska sitä ei voi selittää. Se on mahdotonta selittää